Helsingin työväenopiston opettajina teillä on yksi etuoikeus, luontaisetu, joka puuttuu useimmilta teidän kollegoiltanne Suomessa. Teillä on mahdollisuus käyttää opiston kirjastoa. Se sijaitsee tällä hetkellä Helsingin kautta 24, jossa myös ovat Aino, avoin oppimiskeskus ja AV-keskus. Ja ne kaikki siellä ovat sitä varten, että opiston opetuksen laatu pysyy korkealla tasolla. Opiston ensimmäinen johtaja Chakris Kastreen totesi erässä kirjoituksessaan, että opisto ei ole toimintakykyinen ilman aikaansa seuraavaa kirjastoa. Ja tällä hetkellä aikansa seuraaminen tarkoittaa sitä, että kirjasto kehittää verkkopalveluja. Tästä syystä tässä esittelemme aluksi ihan lyhyesti ne verkkopalvelut, miten tuo kirjasto löytyy tuolta opiston kotisivun kautta. Eli kun mennään sinne opiston kotisivulle, niin kohdasta kirjasto klikataan ja sieltä saamme ensimmäisenä tuon Toivo-tietokannan sinne yläruutuun. Kun avaamme sen, niin sieltä löytyy kaikki opiston kirjastoon, AV-keskukseen, Ainoon ja alueopistojen käsikirjastoihin hankitut julkaisut. Tässä voisi mainita, että tämä Toivo tulee siitä, että opistossa on ollut 2 Toivo-nimistä rehtoria. 40- ja 50-luvuilla rehtorina oli Toivo Ilmari Vuorenrinne ja 70-luvulla Toivo Oskari Kivimäki. Ja sitten kun klikkailemme siellä sitä kohtaa hakuruutua ja kirjoitamme sinne vaikka Sofi Oksanen, niin saamme sieltä tiedon, onko Sofi Oksasen puhdistuskirjaa työväenopiston kirjastossa. Sinne alareunaan tulee tieto, onko kirja lainassa vai hyllyssä, onko siitä varauksia. Ja jos se on lainassa, niin se voi varata tätä kautta. Sitä varten tarvitaan semmoinen 4-numeroinen PIN-koodi, jonka saa kirjastosta. Ja jos teillä on ongelmia tämän Toivon käytössä, niin kirjastoväki mielellään neuvoo. Näitä varauksia voi tehdä vain niistä kirjoista, jotka ovat lainassa, mutta muita kirjoja voi tietysti ihan vanha-aikaisesti puhelimella tai sitten sähköpostilla kysellä ja lähetämme sisäpostin kautta alueopistoon siihen, mihin haluatte. No niin, kirjaston sieltä verkkosivulta avautuu luettelo näistä verkkojulkaisuista ja viime vuoden puolella saimme hankittua MOT-ohjelman kautta toimivia sanakirjoja Espanjan, Italian ja Venäjän kielessä. Ja jo aikaisemmin meillä on ollut VSOYn sanakirjoja englannin, ranskan, ruotsin ja saksan kielessä. Ja näissä VSOYn sanakirjoissa englannin sanakirjalla on semmoinen lisäarvo, että sieltä kuulee englannin sanat äänettynä. Ja näiden käyttöliittymissä on myöskin pikkusen eroja sillä tavalla, että VSOYn sanakirjoja voi käyttää 5 yhtäaikaista käyttäjää, mutta näitä MOT-sanakirjoja voi käyttää kyllä 100 ihmistä kerralla. Samoin näitä MOT-sanakirjoja tuli hankittua kielitoimiston sanakirja, josta selviää näppärästi oikeakielisyysasioita. Kirjoitetaanko internet isolla vai pienellä, mitä tarkoittaa kielikylpy ja niin edelleen. Ja sitten myöskin tällainen Kielikello-lehden verkkoaineisto on nyt saatavissa. Ja Suomen kansallisbiografia on painettuna sellainen, joka sisältää 10 paksua kirjaa, niin sen voi myöskin tämän verkon kautta nyt päästä katsomaan sitä. Ja sieltä esimerkiksi löytyvät opiston 2 ensimmäisen rehtorin Chakris Kastreen ja T.I. Vuorenrinteen aika hyvät elämäkerrat. Ja kirjailijaelämäkertoja löytyy sieltä myöskin. Joo, tässä on seuraavassa sitten yhteenveto näistä
kaikista verkkojulkaisuista. Nuo Ellipsin sähkökirjat ovat sellaisia, jotka sisältävät sellaisia koko tekstikirjoja. Niin ne saa ladattua koneelleen ja siinä tuossa web-sivulla mainitaan käyttäjä, tunnus ja salasana suoraan. Tuosta Sanoman arkistosta haluaisin sanoa vähän enemmän. Se on nimittäin sellainen tietokanta, joka hankittiin meille nyt oikeastaan varmaan vain täksi vuodeksi. Se on aika arvokas, joten tuskin varmaan voimme sitä jatkossa enää hankkia. Se sisältää Helsingin Sanomien, Ilta-Sanomien ja Taloussanomien arkistot tuolta 90-luvun alusta lähtien. Sieltä voi esimerkiksi tutkia, mitä johtava rehtori Taina Törmä on Taloussanomissa puhunut ja minkälaisissa yhteyksissä työväenopisto on päässyt Ilta-Sanomien sivuille. Ja tässä vain sellaisena vihjeen, että jos joku opettaja innostuu järjestämään vaikka jotakin lehtikurssia, niin nämä ovat ensi syksynä kaikki käytössä vielä tämä arkisto. Ja mahdollisesti joku lehti siitä ensi vuonna, mutta tämä kokonaisuutena ei varmaankaan tule olemaan sitten jatkossa käytössä. Ja kaikkien näiden verkkojulkaisujen käytössä kirjastoväki mieluusti auttaa.